Okei. Sä oot minä 15-vuotiaana aloittanut tuonne valmattelemaan. No mutta... Mikä 29V? Sori, kun mä kritisoin. Ei se mitään saa. Pitää kuitenkin vähän heittää. Mutta sen takia mä... Että se on hype hyppi, mitä täällä seidillä on. Ei, terve, sä näytät hyvältä. Tuo mä sanon, että on ihan vitun paska. Ei se ole paska. Tuo on ihan paska. Koska sä et todellakaan... Hei Bowslandin ja Alona TV:n katsojat. Nyt tämä ei ole vitsi. This is not a drill. Tämä on totta. Mulla on vieraana Mike Siren. Kato nyt kameraan. Ja ollaan hyvin pahoillamme. No ei me oikeasti olla siitä meidän viimekertaisesta tosta pilasta. Ei se ollut pila. No se oli se. Ota kun me säädään meidän ääniä täällä. Joo. Ei ole niin kuin osu. Kai ne on. Onne. Ja tota, jos ihmettelette, missä ollaan, niin me ollaan Pakkatoista ja Bowslandin toimistossa. Tänen super iso 104 Helsingin keskustassa. Ei vaan, ei ihan. Aloitettiin tämmöisellä pienellä. Ei tarvi enempää. Ei tarvi. Mike äänittää täällä omia podcasteja silloin tällöin. Kuinka usein ajattelit tehdä niitä? Kerran viikko. Ehkä, en tiedä. Sä itse sanoit mulle silloin, että ei saa luvata, koska sitten kun lupaa, niin katsoo. Joo, ei paljon luvata, mutta kyllä mä yritän tehdä kerran viikkoon jonkun. Petterin kanssa tehdään osa täällä ja sitten vieraita, kun ne ei ne mustakin jo milloin kerkeä. Ja tota, mä tuun täällä kans äänittäin ja kuvaan mun haastatteluja. Silloin tällöin riippuen tietenkin, että miten vieraat pääsee tänne. Jos ei pääse, niin mä menen vieraiden tykö. Miten ne löytää tänne? Miten ne löytää? Me ollaan Pasilassa. Itse asiassa aika helppoa löytää jo. No. Sitten tossa, mitä teette, nää on mun hieno työpöytä, missä mä voin tehdä töitä, koska kotona se on vähän hankalaa, kun mulla on sellainen lastentarha siellä. Niin tota... Sitten mä voin tulla tänne. Etkö aio tulla tänne mun seurassa tekemään hommia koskaan? En. Eli mä en tee täällä mitään töitä, mä nauhoitan täällä, mä teen kotona niin kaikki työni. Mut sä lupasit, että mä saan käyttää sun mikkeä. Sä voit käyttää mikkeä, joo. Tosi kivaa. Mut tota, näin tulee hyvä ääni. Sit vaan, et koske mihinkään nappuloihin. En, ainoastaan noin kolme. Joo, et mikä nauhoittaa, niin sen mukaan meet. Ja katot noita, ettei me punaiselle. Mitä toi maksaa, jos se vahingossa menee rikki? Tää ei maksanut kuin 150. Pitää halpa. Näyttää kalliutonta halpa. Nää no, mikit on vähän kalliimmat. Okei. Okay. Tota, ja niitä se ääni tehdään. No mitä kuuluu? Kuuluu erittäin hyvää. Mitä sulle? Hyvää. Mä toin Mikelle lahjaksi. Ai että mä oon syönyt suklaita koko ajan. Ne on ihan parhaita, ne on mun lemppareita näitä suomalaisia suklaita. Suklaita ja kahvia. Näissä on tota, valkosuklaat päällä. Joo. Tällainen. Nyt se perse leviää entisestä. Niin leviää. Tota, miten meni joulu? Uusi vuosi? Normisettiä. No niin. Ootko se sellainen perheihminen? Mä oon niin antisukuloitsija, että en hirveä sukulaisihminen oo. Etkö käynyt edes vanhempien luona? En. Okay. Asun Tampereella. Pitäis käydä. Terveisiä. No niin. Mut tyttöystävän vanhemmilla kävi. Käytiin joo. Käytiin Paraisilla. Sä yrität tehdä vaikutusta. Antaa sinulle sen kuvan, että... Antaa kuvan, että minä olen hirveän sosiaalinen ihminen. Joo. Mutta sitten kun saat sen luvan, että saat kosia, saat viedä vihille, niin... Kosia. Sitten ei tulekaan enää visittejä. Voi jättä. Mikä sinä olet? Sinä olet ihminen. Yrittäjä. Joo. Taiteilija, kuvaaja, yrittäjä. Visualisti. Miksi sä kuvaa? Jos sulta kysyy, että mitä sä teet, niin mikä sä olet? Mä sanon aina, että yrittäjä. Joka kerta, joo. En mä muuta sano ikinä. Joskus sanot valokuvaaja. Okay. Ja välillä photoshoppaaja. Mm-hmm. Välillä visualisti ja sit tota, joskus en sano mitään. Okei, okay. Mikä on sun jutuista, mitä sä teet kaikista mielellään? Mikä on kaikista mielekkäin? Tällä hetkellä melkein kyllä videokuvaaminen. Se on kiva. Mitä sä oot nyt viimeksi kuvannut? Vlogeja. Ah, no ne. Ne on, vaikka se on simppeliä, mutta se on kivaa.
Okay. Ja tota, siinä on haastetta, mutta kyllä toi stillikuva minkin tässä mä oon virittämys yhtä juttua tässä. Semmoista ministudiota kotiin, okay. Missä on semmoinen, rupean still life-kuvia ottaa vähän. Teen pikkusen empiirisen testin, mutta semmoista erilaista kuvaa välillä. Eli onko se vähän semmoinen, että sä aina lähdet kokeilemaan uusia juttuja ja opettelet uusia juttuja, ja kun yksi alkaa onnistua kunnolla, niin sit saa... No pakko hakea vähän tuota inspeksiä muualta. Ei, niin kuin, ei jaksa samaa aina. Ja tota, kaikkeen kyllästyy joskus. Mm. Mitä sä tekisit, jos ei olisi pakko toistaa eikä tätä, mitä sä tekisit, niin mitä sä tekisit muuta? Semmoinen niin kuin perustyö niin sanotusti. Pystyisitkö tekemään sellaista perusduunia? Mä oon nyt tästä vähän aikaa Miken seurassa ollut ja tuntenut, niin vähän veikkaan. Mä oon tota ongelma auktoriteettiin kanssa, niin mä tuskin voisin olla töissä kellään. Tota, mä voin tulla sulle töihin sitten. Kuvaajaksi. Arttuhan sanoi, että mulla ei voisi tuttua. Niin, se on orjuuttamista. Niin, kukaan tehdä töitä. Mutta se alkoi tässä 5 minuutin sisällä, kun Mika kysyi, että onko mä valmis. Mä sanoin, että en. Se löi 2 kahvikuppeja tuohon ja sanoi, että kuvaa vaikka Instagramiin, tuossa on kahvikuppeja. Mikä muuten sulla on niiden kahvikuppien kanssa, että sä tykkäät niitä kuvata? Mä aloin aikanaan ottaa kuvia niistä kuupeista. Mä numeroin kaikki. Mm. Niin kuin 1, 2, 3, 4. Mä pääsin johonkin 400 vai 350 ja tota... Kuvaan. Joo, mä numeroin kaikki kahvikuppi. Mä otin joka paikassa vaan numeroa ja pistin sen Facebookiin. Sitten mä olin kerran Robertsissa ja sitten se myyjä kysyi mut, monesko? Mä että siis mitä? Moneskohan? Mä sanoin, 3 tänään. Ei kun monesko yhteensä. Ja sitten se kertoi, että joku muu vetää samaa. Ja se olisi sekin numeros 600, niin mä lopetin siihen. Niin sä lopetit, sä laskit, kun joku rupesi tekemään samaa. No nyt kun pakkotoisto ja sä pyörit tässä niin kuin body-alalla, niin ootko ikinä itse harkinnut kisaamista? Tai monta kertaa. Miksi et ole kisannut? Ei ole tarpeeksi niin kuin semmoista mitä hinkua sinne. Joo. Ehkä mä menen joskus sitten. En tiedä. Ei ole rakennettu kisoja. Ehkä siis. Liitti. Ei ole. Kapeat kaljapullohartiot, Petteri tietää. Kapeat kaljapullo. Mikä teillä porareilla on aina niin... mitä sanotaan? Mikään ei ole niin kuin tarpeeksi. Jos katsoo niin kuin suurimman osan kehonrakentajia, kun ne postaa kuvan tai sanoo jotain, että no, tulee aina se, jos olisi jotain lihaksia, niin voisi pärjätäkin. Jotain siihen tyyliin. No jos jollekin riittää SMHP tai SM-kulta, mulla riittää sua overallin, niin en mä sitä voita, niin en mä vitti lähteäkäs. Joo. Mm. Niin sä tiedät, että sä haluat vaan sen. En mä halua hävitä kellekään sen. No. Siksi mä en mene, kun en mä pärjäisi. Mut jos mä pärjäisin, niin kävisin sä näyttää siellä. Sä pärjäisit esiintymisellä. No siinä mä varmaan osaisin poserata kyllä. Mm. Mut tota, en mä jaksa lähteä sinne. Se on hirveä vaiva. Se on vuoden projektia leikkiterveydellä ja, ja tuommoista, niin mulla on mukavampi näin. Reina on kovaa ja tota, tsemppaan Peetteri ja mä viitti itse lähteä sinne. En mä pärjää se kuitenkin. Poserauksesta pärjää. Mm. Voisit tehdä joskus semmosen guest posingin jossain. Oikeesti. Kun mä haluaisin nähdä. Osaat aina hyvässä kunnossa ja sä saisit helposti no, semmosen. Guest posingin. Niin. Missähän tapahtumassa tämä olisi? No, mä voin järjestää Poseland-kisat, niin tota, tuut sinne, eikö? Mä voin tulla tuomaroimaan. Oi että. Puhutaanko näin hälyttimet mun höyryistä? Mä en tiedä. Tänään se selviää. Se on tuolla. Koitetaan. Sun piti tuoda mullekin, mutta... Mä unohdin, mä tuon se, mä tuon se sulle kyllä. Se on sitten hyvä. Varmaan tulee hälytys. Kesällä on ikkoa, tosi me ei täällä kesällä enää olla. Niin, sit meillä on jo se penthouse tai sit se semmonen katutason keskustassa. Joo, pitää hienompi löytää. Tuo on välimallin ratkaisu, että pääsee tekemään ylipäätänsä jotakin. Mitäs poserauksesta puheen ollen, niin mitäs mieltä sä oot nykyään, että kilpailijat, kuinka paljon ne panostaa, panostaako ne tarpeeksi poseraukseen? Kyllä ne nykyään panostaa jonkun verran enemmän, mutta joka vuosi siellä on niitä, jotka näkee hirveän vaivan, mutta sitten unohtaa poserata. Mm. Tai ei osaa poserata jostain syystä sitä
fysiikkaa sillä lailla, kun poseerauksella voi peittää huonoja ja korostaa hyviä ominaisuuksia lihaksissa, niin monet unohtaa sen paketin esittämisen kokonaan, ei tajua, että se on se koko idea siinä hommassa kilpailussa. Niin sitä vedetään aina kuntoon, mutta sitten jää se homma puolitiehen siellä lavalla. Se on vähän sääli, että siellä on monet hyväkuntoiset vähän ryssinyt sitä poseerauksella sitä sijoituksia, niin en ymmärrä ikinä miksi, mutta näin käy. Niin, siis munkin mielestä sitä pitäisi ruveta niin kuin silloin, kun sä päätät sen, että lähden joku päivä kisoihin tai lähden treenaamaan sitä varten, niin samalla ruveta harjoittelemaan sitä myös. Koska nykyään hän on kuitenkin, no mä en itse opeta tällä hetkellä miehiä, mutta kyllähän noita poseerausvalmentajia on, että sä pystyt, jos ei itse osaa. Eikö sä uhoudu, että sä rupeat vetää? Mä uhosin joo, mutta niin kuin mä sanoin, että vielä en. Miten sä luet sun kompetenssiä tommoseen yhtään niin kuin millään tasolla? Ai niin kuin miehiä poseerat. Niin kuin mä sanoin, se pitää opetella. No et sä ois mies. En olekaan, mutta kyllähän nyt, herra jumala, kyllähän miehet opettaa naisiakin poseerat. Sori, kun mä kritisoin. Ei se mitään saa. Pitää kuitenkin vähän heittää. Mutta sen takia mä... Että sä hyppi hyppi mitään täällä seidillä. Ei. Mutta senhän takia mä sanoinkin, että mä en opeta miehiä sen takia, koska mulla ei ole siitä samanlaista osaamistaitoa kuin naisten kanssa. Ymmärrätkö? Ymmärrän, mutta en mä silti näe oikein sua. Joku raskas sarjoinen tulee, että miten tehdään rintasivulta sä väärin. Miehille mä pystyisin opettamaan sitä niin kuin... Lava presenssiä ylipäätään. Niin, sitä esiintymisestä, kuinka niin kuin mennä asennoista toiseen, niin niitä liikkeitä ja tällaista, mutta kun mulla ei ole oi sitä... Oi että, mitä siitä tulee. Se olisi hyvä. Siitä kaikki tekee. Niin. Se olisi hienoa. Mutta ei kyllä, nyt on tässä niin kuin ihan tarpeeksi hommaa muutenkin, niin ei vitti niin kuin liikaa ruveta säätämään. Mutta niitä kilpailijoita on nykyään kyllä todella paljon. Ja koko ajan tulee lisää. Tuosta sun jääräpäisyydestä, kun sanoit... Onks mä jääräpä? Sä sanoit just. Sä oot häslä. Ja mä oon myös jääräpääkin. Ja älä... Petter sanoi, että mä oon häslä. Sä et voi sanoa. Kyllä mä oon huomannut ihan sama. Miten mä oon häslä? Hukkasit sun sähkötupakankin. Eikö sä oo koskaan hukannut mitään? Mm-mm. Ootapa se päivä. Avaimet on jäänyt varmaan kerran elämässä kotiin. Älä viitti. Joo, mieti. Onko sulla kotona kaikki niin kuin omalla paikallaan, omassa laatimessa? Ei, siis jos oma paikka tarkoittaa, että ne on pitkin poikin kämppää, niin joo. Mutta mä oon ihan helvetin huono pitää kämppää siistinä. Sitten mä siivoon kerrallaan perkeleesti ja sitten mä annan sotkeen tuottaa asia. Se pitäisi, en mä tiedä, miten mä en siitä pääse eroon. Ehkä, niin. No kun siis... Mä oon asunut 20 vuotta ja aina jonkun kanssa, nyt mä oon ollut tässä syksyn, vaikka seurustelenkin onnellisesti, niin meillä on omat kämpät, niin sit kun on yksin, niin saa sotkea. Mä elän niinku hotellissa. En sentään kävele kengillä sängyllä, mutta vitsi mä tykkään muuten hotellissa olla, kun saa niinku riekkua. Se on muuten siistiä, että kukaan ei tarvii niinku siivota ja sit aina joku siivoo sun jäljeltä. Mut mä oon taas semmonen, että mä tykkään, että on siistiä ja välillä sitten vähän... Kyllä siellä vähän oli leivänmurusia pöydällä viimeksi. No oli niitä sun piparkakkumurusia. Miten ne voi olla, kun mä tuun? Miten se voi olla mun murusia? Ei, jos sulla on lapsia, 3 ja Arttu, niin ei voi olla mitenkään mahdollista, että se olisi siisti koko ajan. Jos mä olisin yksin, niin se olisi. Artulle terveisiä, hauska mies. Artulle terveisiä. Mä oon liittynyt Artun faniklubiin. Mut se jääräpäisyys. Hyviä ja huonoja puolia siitä. Sun kohdalla. Periksi antamattomuus tulee jääräpäisyyden kautta automaattisesti. Ja niin suostuu hyväksymään, mutta sitten taas en mä halua olla väärässäkään ja mä tappelen loppuun asti. Niin siitä se on niin iso virhe tietenkin. Ja mä myönnän kyllä joskus olevani väärässä, mutta mä hyvin usein väärässä vielä kaiken lisäksi. Sä sanoit kyllä joskus, että sä et hirveän helpolla myönnä. Mä oon niin, strutsi, mä vedän pään puskaan loppuun lopuksi ja sitten niin kuin... Ei siitä tule mitään. Kyllä mä tiedän, että mä oon ihan idiootti, mutta se on... En mä tiedä. On siitä haittaa, mutta... Mutta on siitä hyötyä. Silloin sä on et joo, niin kuin... mutta en mä nyt kuitenkaan ihmisiä niin kuin tee harmia muille. Niin en mä tiedä, jos itsestä tekee hölmön, niin... Mitä ääniä täällä kuuluu? Mä kans mietin, että rottia meillä putkis. Ootapa. Ja
Joku pistää piuhaa tuolla kikkataan alhaalla, se kuuluu kai. Ei, hyvää päivää. Mut joo, mä oon siis ite kans aika jääräpäinen, jos vois sanoa, myöntää. Arttu varmasti myös sen sanois. Niin tota, ei se virheiden väärässä oleminen, sen myöntäminen ei ole mullekaan hirveen helppoa. Saas nähdä, mitä tästä tulee, kun me ollaan täällä kaksi. Jätitkö toi? En jättänyt. En todellakaan, se en ollut minä. Niin, tai nämä laitteet. Niin, tai nämä. Nämä on ihan sekaisin, kun mä tuun tänne. Et ootko sä alana säätänyt nämä systeemit? En ole koskenut. Kunhan et mihinkään koske, mihinkään. En. Noin kolme vaan. Joo. Koska näissä on kyllä hienoja. Okei. Meitä on sulle sen verran, jos sä lyöt tuohon kuulokkeet, hyvät kuulokkeet, niin sä pystyt monitoroimaan suoraan sitä ääntä, silloin sä voit säätää ne, mutta et sä voi niin kuin sokkona heittää niin, että mitään. Mä istuisin täällä niin kuin Joe Roganin kuulokkeet päässä. Niin, siellä. Jos tuohon lyö kuulokkeet, niin kummallakin monitori päässä kuulee sen äänen semmoisen, onko se oikeasti tulee. Mm. Silloin voi säätää diskantteja, keskialoitetta, bassoa, balanssia, kaiken näköistä, faderia, joo, ei sano muuta. Mulle mitään, mutta mut puhun tota, vaan. Ilman, niin jos sä nyt säät, se on sokkona, kun et sä tiedä, mitä lopputulos on. Joo. Mä kerran koitin. Yhdessä podcastissa ja me oltiin niin saatana, me oltiin siis kuin kaksi tenoria tuolla. Kaksi tenoria. Oi että. Siihen me ollaan kamerassa. Niin ollaan. Sanoin viimeksi tuli, kun me oltiin sun podcastissa, niin laitettiin viestiä ainakin mulle, että hei, miksi et laittanut sitä kameraa sinne, mä haluan sen kameran sinne myös. Voitaisko mä, mikä ehdotti, että laitetaan tänne sellaisia GoProita, että monta kameraa eri suunnasta? Niin sulle joo. Joo. Ja voi sitten, nehän menee kiinni semmoista pikkujutulla tonne. Niin. Mm. Laitat useamman niitä, tulee ihan kiva. Sitten mutta siinä on leikkaamista. Niin ihan siinä on sitten joo. Niin hulluna. Tota, pakkotoisto. Osasitko sä koskaan ajatella, että siitä olisi tullut noin iso? En niin, kuuna päivänä. Kauan se nyt on ollut? 2011. Ei kun 2001, tammikuun 29. Mm. Eli tulee 15 vuotta täyteen. Herranjumala. Pari viikon mikä päästä. Mikä ikäinen päästä. Sä oot? 29. Älä valehtele. Joo. Hetkinen. Okei. Okay. Sä oot minä 15-vuotiaana aloittanut ton. Älä valehtele. No mutta, mikä 29V? Mä oon sanonut, että mä oon niin kauan 29, kun mulle tulee sanoa vanhainkodista, eikö herra ole rollattorin kanssa, joka myöntää, että on 75. Joo, mut niin. Mä oon 41. No et saa kyllä sitäkään. Oon. Älä valehtele. Olen. Mä selvitän tän. Mä laitan. Mä oon 74 syntynyt. Tähän tota. Minkä? Sit sen oikein iän. Mä oon 41. Mä täytin justi. Näytä sitä sun ajokorttia. Tässä se usko. En usko todellakaan. Minä olen. Vitu hyvin säilynyt, syntynyt, jos olet 41. Syntynyt, kun tota Abba voitti tota Waterloolla muistaakseni ton Euroviisut. Onko 74? Mitä vetsiä? Se on. 41. Huhhuh. Joka muuten ahdistaa aika paljon. Miksi? No, mitä miksi? Mikähän on vaan numero? Jos sä oot terve, no, sä näytät hei, hyvältä. Hei, mä sanon, että on ihan vitun paskaa. Ei se ole paskaa. Toi on ihan paskaa. Koska sä et todellakaan näytä 41-vuotiaalta. Niin, toi numero juttu on ihan vitun paskaa. Se on vanha ihmisten höpinää. Ei. Ja se on todella katkeran kuuloinen läppä. Mä en ikinä käytä sitä itse, kun se todellakin on numero. Mutta se on vähän vitun iso numero. Tämä on varmaan ensimmäinen kerta, kun mä sen sanoin, mutta tota, tässä tapauksessa sen voi kyllä sanoa, koska mä en ole ikinä ajatellut. Ei se vaan numero. Kaikki kuluu korapas pikkasen hiljalleen, niin se ei ole pelkästään numero. No oot kyllä hyvin säilynyt. Nivelet on kuule 41 vuotta nähnyt, niin mä oon pitkään piilotellut sitä ikää. Varsinkin Facebookissa, että mä en jaksa sitä saatanan onnea. Mitä onnettelua siinä, että se on niinku, se vanhenet. Joo. Ja niinku, what? Täti just 32. 100 vuotta olisi hieno, sit se onnea. 100 vuotta. Kyllä siihen päästään. 40, mä oon ihan järkyttänyt. Ei hyvää päivää. Mitä siinä on kumma? Ei kun siis mä en olisi ikinä uskonut, että sä oot sen ikäinen. Et sä näytä yhtään 41 vuotta. Et todellakaan. En mä ois koskaan, ei me olla siitä puhuttu. Miksi? En mä tiedä. Niin mä tuskin huutelen hirveän. Ei, 41V. Mr. 41.
No mut hyvä. Sun tarvii kertoa, mikä on sun salaisuus, mitä sä oot pysynyt noin nuorena? En mä oon nuorena pysynyt, mutta jos nyt leikitään, että mä oon pysynyt mukaan nuorena. Joo, niin, leikitään. Niin, niin tota, mä välttelen väkivaltaista heräämistä kelloa. Mä herään luonnollisesti suurimman osan kuukaudesta. Joo. Eli kun mä herään. Sä herät. Eli kun mun kroppa on levännyt, mä herään niin kuin itse. Mun kroppa herättää mut itse. Mut tosta, kun sä heräät, niin tota, milloin sä tiedät, että sä oot valmis niin kuin nouseen sieltä sängystä, koska sähän heräät välillä kuselle ja näin päin pois? No jos ei mun väsytä enää. Koska jos mä heräisin vaan silloin, että mä herään kun mä herään, niin mä pystyisin hyvin jäämään sen heräämisen jälkeen ja makoilemaan sen sänkyyn. No mutta mä käyn niinku kerran kusella, mun eturauhanen on hyvässä kunnossa vielä. Okay. Mä en käy niinku 4 kertaa yhdessä, että niinku, et tota, morottelemassa pari tippaa. Mä käyn kerran, jos mä käyn. Niin ei mun tarvitse sillä tavalla, että mä niinku viidettä kertaa kusella jo pinnistelee siellä. Mut sit kun sä heräät, niin nouseeko se silloin, kun sua ei niinku väsytä ollenkaan vai sellainen? No onhan mun pakko jossakin vaiheessa, mutta kyllä se kroppa herättää sut sitten jossakin vaiheessa kuitenkin, että niinku nyt on nukuttu niinku 10 tuntia. Ja tota, sit rytmi menee vähän, jos se olisi luonnollinen, niin se ei pyörisi mitään samaa ikinä, vaan joo, se tuppaisi menee hiljalleen eteenpäin ja loppujen lopuksi. Vai sä rupeat vähentämään vaatteita? Joo, nyt aivan tulee. Mä ajattelin, että jos mä saisin susta enemmän joo irti. Niin tota, niin se, että se menisi varmaan, että ne eräät 8:00 sitten seuraavan päivänä 9:00 joskus parin viikon päästä 12:00 se pyörisi varmaan niin kuin loppujen lopuksi ympäri. Niin kuin Uttihan tekee sillä, että se antaa mennä luonnollisesti. Se on ihmiselle varmaan luonnollisin, vaikka kyllähän me yöllä nukutaan. Joo. Kun meidän yönäkö ei mikään superi ole, niin ehkä me tarkoitat nukkumaan silloin öisin. Mutta se on kyllä hyvä, jos voit tehdä niin, että on niin semmoinen mukava tilanne, että pystyy, että jos sellaista mä menen 8:00-4:00 töihin. Sitten jos ei alkoholia käytä, niin kyllähän se nyt aika paljon niin kuin vähentää stressiä kropassa ja tota, näitä free radikaaleja. Niin sä et ole hirveästi alkoholia käytä. Ootko koskaan käyttänyt? Oon aikanaan oman osuuteni alkoholikulttuurista ottanut kyllä. Että en mä niin kuin kuppiin sylje, mutta en mun kiinnosta. Yeah. Mä en tykkää humalatilasta enää sillä lailla, että tota, et jos mun pitäisi valita, niin ennemmin huumeita kuin alkoholit. En mä näe sen mitään järkeä. Hyötysuhde on täysin älyttömän surkea. Juot niinku litra tolkulla ja tota, kärsit sitten perkeleestä. Aloitan TV-posina, että pakko toistua. Joo, siinä kai on. Kato, minkä näköisenä tytär lähti tänään eskariin. No muuten tosi näyttänyt sut yhden. Kiitos. Oikeesti. No siis tollaan niinku, sillä on aivan sama mitä sille sanoo, mutta ootko ihan varma? On. Mä haluun lähteä just näin. Selvä. Okei, sinne meni. No niin, missä se on? Instassa. Le Instagram. Onko sulla Snapchattiä? Ei oo. Siis herra, jestas, mä yritin mä mahdollisimman pitkään pysyä pois, mut painostuksen alla. Kohta meidän tarvii. Mitä me pystytään tekemään live-lähetyksiä? Ei. Voi joskus voisi tehdä. No nettiyhteydessä se on, mutta joutuu striimaamaan. On se vähän semmoinen homma, että mikä se on se appi, se, missä on se live? Miksi on pakko olla live? Ei ole pakko, mutta joskus voi tehdä vähän jotain. No voi, joskus voi hypätä vaikka, mutta mäkin hyppytän tätä. No niin, takaisin kysymykseen. Pakko toista kasvoi isoksi. Meillä lähtee aina nämä jutut vähän. Kasvoi isoksi, mikä niin on iso? Eli siis kun sanoit, että et osannut kuvitella, että se olisi. En osannut kuvitella. Tänä päivänä tällainen. Niin silloin kun 15 vuotta sitten aloitit, niin missä vaiheessa se sitten niin kun sä huomasit niin sanotun nousun, kun etkö sä lähtenyt vähän semmoisella harrastepohjalla sitä tekemään alussa? Se nousi kyllä tasaisesti koko aika, ei se ollut mitään semmoista. Ainoa piikki oli, kun oltiin ajankohtainen kakkonen tai joku teki. Teki niin kuin doping-jutu. Joo. Sitten meidän sivuun näytettiin siinä. Okei. Okay. Me hakattiin vaan refreshia ja online-kävijöitä tuli vaan lisää koko aika. Ja siitä niin kuin vähän enemmän lähti siitä, mutta sitten tasasta tahti ylöspäin mennyt, että ei semmoista, niin kuin, kun ei mainostettu missään mitään mainospiikkiä ei ole. Ja sitten
Fastin kanssa yhteistyö on auttanut aika paljon siinä, että niinku pysytty hyvässä niinku fiiliksessä tässä. Et kiitos hirveästi Funkfoodille ja terveisiä sinne kaikille. No mikäs nyt sitten, kun 15 vuotta oot tehnyt tätä, ja sä oot sanonut, että sä tykkäät niin kun sun tämänhetkisestä niin sanotusta mukavasta elämäntilanteesta. Niin, mutta onko sulla mitään sellaista nyt tulevaisuuden tavoitetta, että mitä haluaisit muuttaa tai mitä tekisit lisää, tai haluatko sä pitää sen tällaisena? Ei mulla mitään isompi. GTR olisi kiva hommat. Mikä se on? Miehet tietää kyllä. Häh? Helvetin tehokas, hieno auto. Annin auto. Se ajatteli, että se olisi ihan kiva. Ja loftiasunto olisi sellainen, mikä pitäisi kyllä tuota hommata. Okei. Okay. Materiaa siis ei mitään. En mä niinku halua mikään munkki olla ja vaeltaa Himalajan vuoristoihin ja kokea valaistumista. Niin tota, eikö se mulla niin en mä... Ei mulla mitään pidemmän ajan semmosia. Mä haluan vaan, niin kun, että on kivaa. Joo, mutta sä kuitenkin päivä. Teet töitä ja sä kehität itseäsi koko ajan. Ja meekö sä sellainen niin kun idea, jos tulee idea ja sit sä lähdet sitä tekemään. Mutta ei ole sellaista, niin kun, että okei, 5 vuoden päästä. Ei ole, ei voi tietää. Eikä niin voi niin kun elämää suunnitella, että 5 vuoden päästä mulla on näin ja näin paljon tätä ja tota. Ja 5 vuoden päästä mä oon kuvannut näin ja näin paljon. Ei se... Ei, niin kuin kuvaamisessa voit olla edet. Yeah. Se on pakko mennä enemmän sillain niin kuin fiiliksen ja intuition mukana. Että. Sitten sä puhut, että sä elät tätä mukavaa elämää ja sit sä oot harvoin surullinen. Mä en kyllä usein ole surullinen. Se on ihan totta. Mm. Miten sä pidät itse sillain, että sä et tuu surulliseksi? Tai muistaksä, koska sä olisit viimeksi ollut? Joka parisuhde erossa on surullinen aina. Epäonnistuu jossakin, mutta tota, niitä nyt ei hirveästi ollut niin pitkiä juttuja. En mä et ole surullisessa. Ei mulla... Mä poistan elämästä kaikki epämiellyttävät asiat. Paitsi verotusta mä en voi poistaa. Sitten sun pitäisi poistua täältä. Mun pitäisi poistua tästä maasta. Mä en voi verotusta poistaa, joten se on ainoa, mikä on pakko pitää. Mutta muuten mä pyrin poistamaan inhottavat ihmiset elämästä ja inhottavat asiat. Ja sillä on, mitä vähemmän paskaa, sitä mukavammalta se normaali hyvä tuntuu. Mm. Et jos sulla on helvetin kivaa ja helvetisti paskaakin, niin se on plus minus nolla. Sulla on tosi kurja olo silloin. Mm. Et tota, mä, en mä surullinen ole. Mistä mä olisin? Niin. Mutta siis toi on hyvä, niin kun, etkä sä varmasti stressaatko sä paljon? Mä en oikein ressaa. Välillä ressaa, mutta ehkä se on sitä, voiko sitä stressiksi kutsua, niin kun, et vähän sama kuin sanoisi vitutusta masennukseksi, niin onko se sitten, niin, et, en mä stressaa. Jonkun verran välillä, kiireessä varsinkin jo. Tämmöisessä, niin vähän tulee semmoista akuuttia stressiä, mutta ei se ole semmoista pitkäaikaista, mikä niin kuin veriarvoja muuttaa. Yeah. Stressiä on ihmiset tosi huonoa. Yeah. Fyysisiä vaikutuksia tulee aika nopeita siitä. Niin on. Et, tota, en suosittele stressaamaan. Tuosta podcastista, nyt kun sä rupeat näitä tekemään, niin minkälaisia vieraita sä aiot ottaa vieraaksi? Onko se ihan laidasta laitaan? Onko ne mulla on lupautunut tänne tulemaan jo kaiken näköisiä. Kerro jotain. Arto Vainio, Toni Kataja, Toni Kohonen, Jutta Kussausperi, Kille Kujala. Mä otan lajin sisältä. Lajin sisältä. Mä pysyn lajin sisällä. Mä otan niitä tyyppejä sieltä, jotka on niin kuin hyviä höpöttämään. Että niin kuin näitä, jotka niin kovia hölöturpia, niin ne on kiva. Arto nyt ei mikään hirveä puhumaan, mutta Arto on niin mielenkiintoinen tyyppi, että mä haluan jutella sitten musiikista sen kanssa. Et Arto on tosi, tosi miellyttävä jätkä. Et tota, stereotypia kyllä niin kuin rikkoutuu siinä miehessä todella tehokkaasti. Mitä muuten pakkotoistolla pyydetään niin, niin sanotusti eniten? Tai ootko huomannut, onko se kuvat, podcastit, videot vai... Ei ne pyydä yhtään mitään. Ei pyydä mitään. Ei ne pyydä ikinä mitään. Okay. Että se, ne odottaa seuraavaa, miten nyt tehdään. Tulee. Joo. Patu avattiin Nyysselän kanssa aikanaan näillä videoilla.
Ja aika moni lähti siihen sitten tekemään, se on tosi hyvä lajille. Mm. Et porukka tekee noita matskuja, blogeja, on Instas, on Facebookissa, tekee videoita, niin heille vetin hyvä niin kuin lajille ylipäätänsä. Yeah. Ja se, miten sä muuten ajaudut silloin lajin pariin? Se ei ollut mitenkään tarkoitus, se oli silloin vähän niin kuin vahinko. Miten sä selitit silloin mulle joskus? Siis lajin pariin siis? Niin, että niin kuin bodaukseen. Mä olin menossa kirjastoon lukemaan jotakin tekniikan maailmaa ja kaverit tuli vastaan, että häkkä punttisalilla. Tekniikan maailma. Onneksi lähin. Mulla oli varkut jalassa. Onneksi lähin. Meinasitko varkut jalassa? Menin. Mä vein vasta ylätaljaa. Penkki nousi ihan perkeleesti joka viikko. No niin. Joo, ihan helvetin hyvin nousi. Mä tein ennätyksen varmaan vuoden putkeen joka helvetin perjantai. Mutta sehän on vähän semmoista... Minkä ikäinen sä olit sillä? Mä olin 18 muistaakseni. Penkkasin 45 kiloa. Painoin 53 kiloa. Mieti. Tämän se on aika hyvä, joo. Niin, mä oon tuplannut kehonpainoni ja nelinkertaistanut penkkituloksen. No huhu. Että se on aika paljon. Kuinka tärkeä ulkonäkö sulle? No, onhan se nyt tärkeää osaltaan, mutta kyllä niin kuin elämä niin kuin pitäisi perustaa ylipäätänsä siihen minäkuvan rakentamiseen kokonaisuudessa. Että ei se voi ihan pinnallista olla, mutta ei se voi myöskään hirveän syvällistä olla. Mm. Että pitäisi niin löytää sellainen tasapainoinen, mitkä sua miellyttää asiat, tehdä niitä ja sit, pitää itsestään huolta tietenkin luonnollisesti, mutta tärkeää ja tärkeää. Joo. Miten niin kuin nyt jos ajatellaan lajin parissa olevat ihmiset katsoo varmasti tätä meidän haastattelua, niin minkälaisille ihmisille sun mielestä tämä laji sopii ja minkälaiselle ei missään nimessä? Siis puhutaanko podauksesta? Joo. Koska mun mielestä tämä ei sovi kaikille. No ei se kaikille sovi, mutta miten me voidaan, niin kun, kelle sopii hiihto. No niin. Ei se niin kun, selviä ennen kuin... Niin kun, kokeilee. Niin ja sitten lajiin voi kasvaa mun mielestä sisään kyllä. Mm. Oppia sitä kautta paremmaksi ihmiseksi ylipäätänsä. Esimerkiksi rutiineja ja säntillisyyttä ja semmoista niin kun, pitkäjänteistä toteuttamista, niin joo. Ehkä oppii. Ihminen muuttuu lajin mukana, oli se pingis tai podaus. En mä tiedä, onko sitä nyt sitten, no, jos nyt on ihan hirveä, niin kuin, jos on mesomorfi, niin varmaan sopii aika hyvin niin kuin tämmönen. Mutta jos nyt on ihan semmoinen hintelä, ruipelo, ja ei niin kuin millään tarvitse massaa kerätä, niin ehkä laji ei ole oikea silloin, että menen maratonariksi. Yeah. Että jos lihas pitkiä on perusti lihassoluja, niin ehkä se sitten on hirveän otollista lähteä pudaamaan. Että yeah. Pitkä tie tulee. Sitten jos on hirveän pitkä kaveri, yeah. Niin aika paljon saa lihasta olla, että näyttää miltä. Niin, pitkällä se on vähän. Että siihen 170-80 väliin, kun pituus menee, niin alkaa olla niin kehonrakennuksessa niin optimipituus. Mm-hmm. Sitten rakenne ratkaisee, mutta kuka sitä nyt kattelee, kun alkaa sali kiinnostaa, että mulla on vähän pitkä selkä, että vaihdetaan lajia. Onko sulla itsellä idoleita? Ei ole. Miksi mä näplään näitä? Mä oon syönyt niitä eilen, mulla oli syntymäpäivä ja meillä oli Venäjän joulu, niin mä oon syönyt näitä niin paljon, että Ja sit heti kysytään, että antako pulli sulle luvan syödä? Pullille terveisiä. Pullille terveisiä. Jari on hieno mies. Oh. Mulla ei idoleita yhtään. Ehkä niinku enemmän mä fanitan niinku niitä, jotka tekee ja toteuttaa sisältöä netissä. Niinku Rouganin tyyliä. Mm. En mä nyt sillä lailla apinoida, mutta mä tykkään energiasta, mitä sillä on. Kyllä. Loppuko jutut? Ei. Mä syön sut tuota. Mä menikö hiljaiseksi? Ei, mä oon suu täynnä. Se nouhoittaa vielä. Se nouhoittaa vielä. Sun äiti on opettanut sulle hienon, hyvän opetuksen, minkä sä kerroit mulle joskus ja mistä mä oon puhunut usein. Mä en tiedä, onko sä katsonut mun haastatteluja tai videoita tai lukenut blogia.
se oli sulle opettanut, että älä puraa sun pahaa oloa. Niin äiti opettanut mulle, vaan mä opin sen äidin kautta. Äidin kautta. No ja. Mutta siis periaatteessa opit sen häneltä, eikö? Joo. Niin. Eikö? Joo, joo. Katsoin, niin. Että tuossa on mitään järkeä. Opin itse siitä, että niin kuin tähän täysin nauret, niin kuin nurinkurista. Mm. Että jos sulla on paha olo jostakin syystä, niin sä menet sitä purkamaan siihen rakkaimpaan ihmiseen. Mm. Miksi? Se on viimeinen, kelle mennään purkaa sitä pahaa oloa. Mennään huutaan kaupan tiskille tai internettiin tai mihin tahansa. Kun internetti on nyt nykyään luotu, että pääsee pahaa oloa purkamaan, niin miksi purkaa sitä sinne valohuoneessa? En ymmärrä. Mm. Minä en ymmärrä. Mä oon miettinyt tätä sen jälkeen tosi monta kertaa. Ootko sä toteuttanut sitä? Eikä tarkoita, että sun pitää lapsille huutaa sen sieltä. Ei, tietenkään. Siis aina, jos tulee tilanteita, tai usein, kun tulee tilanteita, koska mä olen hyvin temperamenttinen, ja silloin, kun mulla vähän lähtee se kierros voimistuu, niin silloin ei ihan heti niin kuin ajattele sillä tai niin jo muista se, mitä mikä silloin sanoo. Mutta kyllä se tulee mulle aika äkkiä sillä, että ei vitsit, että älä mene heti, älä myös sanoa tolle mitään, pidä nyt mölyt mahassa. Olen tosi usein pystynyt nyt siihen, että tekisi mieli sanoa jotain, mutta sitten mä ajattelen, että hei, se ei ole sen syy. Koska sä sanoit, että jos olisit tulossa kotia ja voittaisit lotossa 5 miljoonaa, niin tuskin menisit huutaan kotia, että hei, miksi nuo kengät on tossa? Muistatko, kerroit mulle? Niin. Mm. Niin, se kyllä pitää paikkaansa, mutta aina me ei vaan jostain syystä niin kun siihen pystytä. Mutta minkälainen sä oot esimerkiksi parisuhteessa? Puratko sä ikinä sun pahaa päivää? Mä en sano suoraan, mikä vituttaa. En mä lähde niinku kiukuttelemaan jostakin turhista asioista ja purkaa sitä oloa. Niinku. Keksimällä keksii jonkun asian, mistä sitten purkaa sitä pahaa oloa niinku oikeasti. Niin. Kyllä mä sanon suoraan, jos mua joku harmittaa. Ja puhun epäkohdista aina heti. Mieluusti mä haluan, että ne roikkuu eikä patoutumaan. Ei se ole kiva, että vuosia oot jostakin asioista niinku käärmeissä. Sanotaan se saman tien. No. No viimeinen kysymys. Mikä on tärkein asia, mitä sä oot sun elämässä aikana oppinut? Älä sano, että se oli toi sama. Mitä sä haluaisit niin kun muittenkin oppivan? Pyrkikää eliminoimaan huonot asiat elämässä, poistamaan ne. Mm. Jos ne vaan voi poistaa, niin poistakaa ne. Lähtekää pois huonosta parisuhteesta, jos sulla itsellä on huono olla. Oma minä ja oma hyvä, niin kuin, hyvä olo on kaikista tärkeintä. Sen jälkeen sitä jaetaan vasta muualla. Mm. Et, niin kuin, monet on suhteessa sillä, että en mä voi erota, että tulee niin paha olo. Mitä vitun järkeä siinä on? Oma hyvinvointi olisi tärkeintä. Mm. Sitten kun sä voit hyvin, sä voit jakaa hyvää oloa muuallekin. Et, toki sitten lapsia tulee, niin alkaa olemaan vähän siinä aina poikkeukset. Mun mielestä lasten etu menee oma edu edelleen, mutta muuten niin ne itse ekana ja sitten muut. Ja viimeisenä sitten ne tutut ja naapurit. Mutta se kyllä pitää paikkansa. Et kyllä se, vaikka sanotaan, että se sun oma hyvä olo on niinku sinusta itsestäsi kiinni, mutta kyllä ihmisten negatiivisuus vaikuttaa tosi paljon. Et pois vaan. Ja. Niin. Negatiivisuus, eli negaatio on kyllä ahdistava asia. Se pitää poistaa. Pyrkiä poistamaan mahdollisimman tehokkaasti kaikki huonot asiat ympäriltään. Tämä on semmoinen, mihin mä niin kuin tukeutuisin elämässä. Toki se on vaikeaa monesti. Että pomo on kusipää, niin vaihda työpaikkaa, mutta se aina on mahdollista. No joo, ei pyritään se siihen kuitenkin, että vedetään pomo turpaan, jos ei muuten, niin, ja, mutta ei sitä parempi olla tullut. Joskus voi tullakin. No niin hetkellisesti. Niin. Mä tiedän sen hetkellisen hyvän olon, mikä tulee, kun heittää sen PlayStation ohjaimen seinään. Se mielihyvä on suunnaton sen sekunnin verran, mutta sen jälkeen harmittaa. Kuinka? Siksi mä en tee sitä enää. Kuinka monta kaukosäädintä on mennyt? Ei mulla, miksi kaukosätimien meni siellä? No kun sä sanoit, että ohjaimia, mä tarkoitan ohjaimia. On niitä muutama mennyt. Itse asiassa Xboxin ohjaa kestää piru hyvin. Mä oon mennyt pari puhelinta.
Yksi tuttu, tai entinen hyvä tuttu, joka käänsi selkänsä mulle, totaalisesti puukotti, niin että heilahti, niin sen kämpäs oli kommunikaattori, se vanha Nokian kuva seinässä. Se oli heittänyt seinään, mutta se on osunut niin lappeelta, että siinä näkyy ne numero, ne neliöt. Siis mitä? Kommunikaattori, se satana puhelin. Ei. Se oli heittänyt sen lujaa seinään, mutta se oli osunut täsmälleen, niin kuin siis just niin. Näin. Niin siinä oli satana neliöt, jatkin puhelimen kuva siinä seinässä. Ei kannata puhelimia heittää, ne maksaa aika paljon. Ne maksaa. Boksin ohjaajana joku 60. No ei sekään ole halpaa. Mutta Xboxin voi muutenkin heittää seinää ylipäätänsä, se on Microsoftin tuote. Paljon sä pelaat? Ihan liikaa. Joka päivä? Joka päivä. Älä. Aikuinen mies. Mä, joo, niinhän se sanoi. No, aikuinen mies. Höyryjä päästä, aikuinen mies. Mä en tiedän. Mitä sä pelaat? Mä en tiedä, mitä ne koettaa saavuttaa. En mä tiedä. Aikuinen mies. Sori, mä lopetan. Mä enää ikinä sanoitte noin. Mitä vittua? Mitä sä pelaat? Destiny, nyt mä, hei oikeesti, en kehtaa sanoa, mutta yli 1500 tuntia Destiny. Only ne PvP's liveä, niinku. Mä oon niin pahas koukus siihen, että en edes Falloutia ruvennut pelaamaan, vaikka mulla on se. Sen takia, että Destiny vie kaiken, niin mä oon monta kertaa miettinyt, että mä asennutan helvettiin se siitä. Ei sit oikeesti niinku järjetön, mutta aivot nollaantuu pirun hyvin siinä kyllä, että se on. Se on aika semmoista niinku aivot narikkaa meininkiä, että sä heität sinne ja onhan se hyvä olla best roundi siellä, että se on ihan mielenkiintoista. Se on niin kyllä hajoilee siellä. Niin. Itse asiassa mähän puhuin sulle joskus Tim Ferrisistä, kun se pitää niitä podcasteja, niin sillä oli kerran vieraana sellainen peliasiantuntija, joka selitti, että hänen mielestä jokaisen ihmisen pitäisi pelata vähintään 2 tuntia jotain peliä. Et siinä oli niin kun oikeasti sellainen niin kun joku syy siihen. Kyllä se varmaan aktivoi aivoissa niin. Jotakin oppimiskeskuksia, reaktiokeskuksia ja tämmöisiä. Mutta mä veikkaan, että sillä on enemmän negatiivisia vaikutuksia. Joo, siihen jää koukkuun ja sitten siinä myös selitettiin sitä, että jos joku on koukussa pelaamiseen, niin suurin virhe, mitä voi tehdä, on se, että sä katkaiset sen niin kun kerralla kaikki pois. Että nyt, mitä vanhemmat usein tekee. Pitää niin kuin se yksi kiinalainen se YouTubessa, missä niillä on se joku GoPro-kamera siellä, kun ne pelailee. Niin se oli feilannut jonkun testin se poika koulussa, jonkun kokee. No. Se faija tulee lekan kanssa sinne huoneeseen ja vetää sen boksin paskaksi ja hakkaa televisiokin. Liekö feikki, mutta näytti aika aidolta. Ei vitsit. Onko sä nähnyt sen, missä se isä ajaa niiden pelien päältä, niin ruohonleikkuri? Joo, sitten se poika se on ihan kitsoilee. Joo, se on esimerkiksi niin Blizzard on tehnyt tosi iso källit tuolla World of Warcraftilla niin nuorisolle ja myös vanhemmille tyypeille. Siinä on niin kuin jäänyt koulu kesken ja mennyt parisuhteita. Se on todella paha se WoW kyllä. Niin kuin tollai, kun se on leveligeimi, on aina semmoisia, että lähdetään levuttaa, niin se on jännää, miten siihen jää koukkuun, kun se on niin typerä se. Ja sitten välillä sä mietit sitä, että okei, mä saan leveli 53. Miten mun elämä muuttuu paremmaksi siitä? Ei niin kuin millään tasolla, mutta se vaan on outo, miten levelikeimit on semmoiset, että niihin jää koukkuun tosi pahasti vielä. Kun normaalit niin kuin single playerit, semmoiset, missä mennään vaan läpi, on niin kuin joku tarina. Ja episodit siinä, niin se on, niin kuin, se on läpi, ja sitten voit ehkä uudestaan pelata läpi eri hahmolla tai eri taktiikalla tai tämmöistä kuin eri klasseja. Mm. Niin mutta se niin loppuu jossakin vaiheessa, mutta levelipelit on kyllä, ne on kyllä helvettiä, saatana, että niin jää koukkuun, että se on, ja ne implementoi niitä levelijuttuja kyllä singleplayer-peleihin. Yeah. Isommissa määrin, mutta yleensä online-pelit semmoisena on kyllä yhtä helvettiä. Destinyhän on semmoinen kanssa. Että mä en edes koskaan halua niinku kokeilla mitään pelejä, koska mä muistan, jos 17-16-vuotiaana mä jäin koukkuun tuohon Tomb Raider-peliin silloin aikoinaan. Niin, ja sitten matopeli. Joo, sitten sen jälkeen matopeliä.
Niin, ei, mä en tehnyt mitään muuta kuin pelasin. Ja mä, oon sen, mä huomaan sellainen, että mä jäisin heti koukkuun. Niin esimerkiksi nyt jos mä aloitin sen Dexterin, mä katson sitä edelleen. Ei siis heti, jos mulla on vähän senkin vapaa-aikaa, niin mä katson sitä, vaan mä voin tuijottaa, niin kuin, no niin, vielä yksi jakso, vielä yksi jakso. Niin jos mä haluan, että mulla on jotain muutakin elämää, niin mä en pysty lähteä noihin. Mä en mitään pelejä lataa mun puhelimeen, en mitään niitä hedelmää. Tiedätkö niitä Fruit Ninja-juttuja? Tai no lentokoneessakin voi. Lentokoneessakin. Mä oon ruvennut lukemaan. Mä oon ajatellut, että jos mä nyt tässä vielä vähän yrittäisin viisastua. Ja vähän sivistää itseäni. Mitä sä luet? Between two ferries, 4-hour week. No se, 4-hour work week. Mistä sä katot sitä? Mä katson tuota viivaa meidän tuossa, vaan meidän tuota... Pitääks mullakin sit olla tollanen? Ei, pitää sun olla ihan mihin se nauhoitettu. Mä ajattelin muuten, että mä olisin tuonut sulle sellaisen 4-hour work week lahjaksi, mutta sit mä en tiennyt, että onks sä ihan sen tyyppistä, että sua kiinnostaisi se. Mä olin niinku se kädessä, ja sit mä olin Artti, että... En mä, että mulla tulee se Tim Ferrisistä vaan mieleen Between Two Ferries. Mä en tiedä, miksi sä... No pistä tuota YouTubeen Between Two Ferries. Pikku hetki. Mut joo, nyt mä luen Arnoldin kirjaa. Mä haluaisin sen nyt englanninkielisenä. Ja sitten mä luen... Onko se elämänkerto vai? Joo. Mitä se sinä länkyttää? Se kertoo kaikkea, mitä se on. Kertoo niin, se hormonin käytöstä? Kertoo. Että se on käyttänyt... Ei tarkemmin mitään settejä. Ei se ainakaan... Mä oon kohta lukenut sen kokonaan, niin tota... Ei sanoa meitä, että Parabolan Breakfast of Champions. Ei, mutta tota, se on niinku sen elämänkertaa, että mitä kaikkea se on tehnyt, ja onhan se aika... Tuskin on itse kirjoittanut sen. Ei olekaan, en usko. Onhan se joku adjutantti vaan, että sopii, sarskat mä kirjan, saat 30% tuloista. Myydään ihan vitusti. Sen joo. Sen takia mä oon ruvennut nyt lukemaan myös enemmän, koska tota, mä haluaisin joskus kirjoittaa kirjaa, mutta mä haluaisin kirjoittaa sen itse. Osaatko sä kirjoittaa? En. Mä oon hyvin paska kirjoittaa, koska niin kuin mä sanoin sulle joskus, että mä en ollut hirveän innokas koulussa kävijä, mä lintsasin, mä olin siellä 12 röökisuussa, näin päin pois. Niin tota, kirjailijat on vähän erilaisia ihmisiä. Niin. Jos nyt pysyisit tossa, mitä teet. Joo, joo. Ei kannata lähteä rikkoon sitä omaa janansa, mitä on päässyt hyvään vauhtiin, niin useampaa haaraa, koska sit kusee. Joo, en siis lähde ajatellulla. Lähde tekemään useampaa, liian paljon kerralla, liian monta eri projektia, niin vituiksi menee. Sanoin joskus tulevaisuudessa. Saanko mä kuvata sen kansikuvan sitten? Sä saat kuvata kaikki kuvat ja sä saat niin kun, kaikki kuvat, mitä... Poseland koskaan tarvii. Alona Uncovers. Kirja. Olisin tässä Kim Kardashian tyyppisen selfien. Ota vaan selfieitä itsestäni. Kela, että se oli kuulemma 2015 vuonna niin haetuin henkilö ympäri maailmaa Googlessa. Kuka? Kim Kardashian. Kuka toi... se on? Älä viitti. En mä tiedä. Ei toi niin kusettaa mua. Mä en tunne sua vielä niin hyvin, että mä kuka oikeasti... Kuka se on? Kim Kardashian. Ei hajuakaan. Voi herranjumala. Mä en olisi kuullut koko nimeä. Siis se on ihanaa, että joku ei tiedä sitä, koska mikä kaikki se, muu... Mikä sä sanoit, kuka se on? Siis se on, sillä on reality TV-sarja. Se teki sex taping se vuosi pihalle ja nyt se on niin kuin multimiljonääri. No ihme, kun mä en ole nähnyt sitä. Reality TV:tä. Niin. Ehkä niin kuin popkulttuurin typeri idea. Joo, se on nykyään Kanye Westin vaimo. Onko se laulaja? Ei, se ei tee mitään. Sillä onko se Espoo? Eikö se ole nainen Kanye West? Mitä? Se on mies. Aha. Sä et oikeasti ole rakas. Toi, Kanye West on räppäri. Kim Kardashian on toisen vaimo. Näyttää ihan tuolta Ruusilalta. Se on kyllä kaunis, mutta siis sillä ei tosiaan ole mitään tota, talenttia, se ei ole niin kuin näyttelijä, se ei ole laulaja, se ei mikä, ole... Mikä punainen lanka, miksi me siihen päästiin? Mä en muista, mistä me puhuttiin, mutta mä sanoin, että se oli 2015 vuoden haetuin henkilö Googlessa. Joo, selfiestä pääsit siihen. Niin, kun sä sanoit, että puhuttiin sitä kirjasta,
Sitten sä sanoit, että sä otat sitten kuvat. Otan. Ja mä sanoin, että mä voisin tehdä semmoisen samanlaisen selfie-kirjan, niin kuin Kim Kardashian on tehnyt. Selfiestä puheen olen Peter Vilinius on Instagramissa. Onko? Liittyy eilen sinne. Oho. Ja se pyysi mun apua, että miten sitä. se on kato, ihan täällä on neljä kuvaa. Se on ihan toivoton tapaus tässä niin kuin somessa. Käykää nyt Herran Jumala tykkäämässä sen sivusta kaikki. Täällä on 166 seuraajaa. Tulee varmasti kyllä tulee pian. Ihan, pito, niin tulee aika nopeita täyteen. Tulee. 99% naisia. Niin varmasti. Tuli muuten hyviä kysymyksiä Vileniukselle, varsinkin niiltä naisilta. Onko se lisännyt uusia kuvia? On, oli siellä. Siellä oli neljä kuvaa. Neljä? Joo. Mitä se on laittanut? Onko tässä pariskunta kädet? Mä kyllä vähän niin kuin ohjeistin sitä tässä hommassa. Mä luulen, että tässä lukee my other half. Utti tänne seuraavaksi, niin olen onne. Not gonna happen. Mitä Not te Utti? Not gonna happen. Ai sulle laitettiin. Joku pisti tänne Petterin kuvaa, että Utti seuraavaksi tänne. Ai, niin kuin Instagramiin? Niin. Jaa. Tuleeko Utti-podcastiin? Se oli meidän, kyllä mä varmaan joskus teen sen kanssa, mutta se on vähän, mä en ole ikinä ollut niin hiljaa kuin podcastissa, kun mä olin, kun Utti oli meidän kanssa. Utti on hieno mies, mä tykkään. Se on niin helvetin outo tyyppi. Mutta se on hyvä tyyppi. Niin on, se on vain outo. Miten se on valinnut tommosen niin kuin elämän suunnan itselleen? Mm. Ja tekee sitä, mitä haluaa. Yeah. Et hieno mies. Se on nyt siellä Miamista jossakin. Näin kuvan uima-altaalla Utti. Oho. Menossa uima-altaaseen ilman paitaa sortseissa. Älä. Siis niin kuin, mä en tiedä, mitä sillä on tehty, mitä sieniä sillä on syötetty, mutta tämmöisen kuvan näin. En tiedä, onko se tältä matkalta vaan aikaisemmin, mutta siellä se oli ilman paitaa menossa uima-altaaseen. Mitä erikoista siinä on, että eikö se sitten riisuudu helpolla? No ei kyllä mielellä. Sekin on varmaan niin itse, miksi sitä sanotaan. Voisin kutsua joskus itseni tähän treeniin, otatteko te mut treenaa teidän kanssa? Onko se aikaisemminkin kysynyt tota? En mä mun mielestä kysynyt. Voitahan se tulla, mutta en mä usko, että siinä mitään järkeä on. Mitään järkeä? No, meidän treenit on semmosia, että ne ei oikein nyt sovi ihan, niin kuin ihan pystymettästä. Ne on vähän ei niin, siis niin kuin ihan, mä sanon tason keurankitaikin, jos ei ole tehnyt tämmöistä, niin ei se sovi niille. Se vetää aika solomuun se kropaan sitten semmoista treenit. En mä sitten halua. Niin, siinä olisi kiva. Jos mä menin ihan rikki. Että jos me joskus kävellään kunto. Kiva. Niin mä otan sut mukaan. Niin sitten läskialana pääsee mukaan. Niin läskialana pääsee, kun mennään. Nyt meillä on alana, hei tuut sä vielä treenaan, me kävellään 20 minuuttia porrasta. Ehkä näihin tunnelmiin on hyvä lopettaa tämä meidän vuoden ensimmäinen. Kaksi minuuttia vielä, koska siitä on tunti täynnä. Okei. Niin sitten meillä on vuoden ensimmäinen haastattelu vähän tämmöisissä erilaisissa tunnelmissa. Ei ole mukavaa tällaista terapiasohvaa. Ei ole, mutta tarviiko olla? Kyllä mä jotenkin olen enemmän kotosampi. Mun on vähän hankala totuttautua tähän pöytään. Sitten sun pitää huomata sohvaa. Mites sitten mikit? Pitääkö nyt tulla sitten jostain telineestä niin kuin tuolta ylhäältä? Joo, se pitää sitten virittää, mutta tietenkin nyt ei tätä viittisi täällä settiä rikkoa, mutta asioita olisi valmiina tässä kun mä tuun, niin vaikka sitten siirtää tämä tuohon, mutta tämä pöytähän menee tämmöisenä kyllä tässä kiinnikin, että ei se sitten ole. En tiedä, mutta katsotaan siihen seuraavaan mestaan sitten semmoinen sohva. Katsotaan. Koetaan nyt elää tämän kanssa, kai tässäkin saa jotakin. Tässä katsotaan, mitä me saadaan täällä aikaiseksi. Arkissa saat paremman äänen, jos näillä verrat. Niin, sen takia mä haluaisin, koska mä haluaisin tosiaan sen paremman äänen. Niin... Tässä tulee parempi ääni. Joo. Mutta... Menikö Alana hiljaiseksi? Menikö 2 minuuttia täyteen? 10 sekuntia. 10 sekuntia. No niin, kiitoksia seurasta. Hyvä alkanutta vuotta 2016. Kyllä. Karavaani kulkee. Näihin tunnelmiin. Kiitoksia seurasta. Pasilla kiittää. Pasilla kuittaa. Nyt sitten puhut sen mikkiin.
Mikä se on? Laita sä se jotenkin. No ei ilmakkaan. Itse pitää tehdä tota. Miksei se ole samalla kuin toi mulle? Tällaista on. Onko muuta ollut raskasta lasten kanssa? Ei. Toi meni ihan yllättävän hyvin toi loma-aika, kun oli kaikki kotona. Mä oon taas ollut vähän kipeä. Mulla on ollut siis yskää jo tossa viikon. Niin, niin. No nyt kato. Mä oon ollut viikon reenaamatta. Aina se on mennä, jos mulla tulee taas se vitsin mykoplasma, mitä mulla silloin. Älä tarvita muuhun mitään mykoplasmaa. Eli hei, tervetuloa meidän pakkotoista puhuslain. Miten sä oot niin saatana hiljainen aina? En mä tiedä, pitäisikö mun huutaa. No kato, mitä mulla on. Mikä opettaa mulle näitä mikkien käyttää? Aha. No. No kuinka nyt? Halo, 1, 2, 3. Mä en nyt ymmärrä, miksi sä oot niin hiljainen. What is wrong with you? Tää on niinku niin mun naamasta kiinni, kun vaan voi olla. Enkä mä kyllä hirveen hiljaa puhukaan. Koska se on kolmonen. Niin. YKK. YKK. No niin, kato. No niin. Elikkä. Oppitunti numero. Kolme pimeää sen takia se kuuluu. Okei, ootko sä ready? Olen. Käy just toi käy. Mut wow. Mutta opetatko sä mulla minkä kättä? Miksi mun pitää nyt opettaa? No, tuutko sä tänne joku päivä? Katsoppa. Yksi. Kakkonen ja kolmonen mikrofoni. Muuten napit on nyt tässä ykkönen pistetään pimeäksi, koska sitä ei kukaan käytä toinen. Se ei auta tuolta mitään. Joo. 2, 3 pää. Tässä on volumesäätö, tai levelisäätö tää. Nyt kaikille. Niin, että kuinka hiljaisella. Jos joku on vääninen, niin sitten se laitetaan pienemmän. Joo, tässä on main leveli. Voidaan säätää vielä, mutta ei kannata käyttää tätä voi. Joo. Että se tulee säätää näillä minun. Muuten älä koske mihinkään. Muuten älä koske mihinkään. Mitä nämä kaikki on? No, mutta saa säädettyä noita niin bassoa ja diskantia, ettei sulla mitään väliä. Ne voitan jälkeenpäin. En mä tykkää, se on vähän. Okei. No niin, kaikki defaulttitilassa. Ja tota, sitten joku nauhoittava Logic Pro tai tota, CarageBand tai jotakin. Onks tää nyt liian lähellä? Ei. Puhunpa sä jotain? Puhun. Jänskää. Mä en tiedä mihin päin mä katsoin, mutta mä katsoin noita viivoja ja sitten tuolla. Katso sinne. No niin. Bookslandin ja Alona TVn katsojat. Ei tiedä, mä nauhoitan nyt. Nyt vasta. Nyt sä ehkä nauttaa. Mä luulen, että sä nautti koko ajan. Ei nautta. No niin.